Moikka ja tervetuloa seuraamaan meidän saunailtaa. Me pidettiin meidän saunailta tällaisella huvilalla, joka sijaitsee Muuromessa Riihivuoressa. Täällä huvilalla on oma spa-osasto, josta löytyy Harvian upea saunakokonaisuus. Me päästiin testailemaan yhdessä nämä kaikki saunat sekä tämä viikinkisuihku, joka oli ihan meidän lemppari. Täältä löytyy 2 perinteistä sähkösaunaa, infrapunasauna, höyryhuone sekä erillinen ulkorakennus, jossa oli sitten tavallinen puusauna sekä palju. Me tietenkin testailtiin nämä kaikki saunat, jotta saataisiin selville, mikä on meidän lempisauna. Joo, mun lempisauna oli ehdottomasti tää perussauna, koska siellä tuli hyvät löylyt ja oli parhaimmat maisemat. Mun lemppari oli ehdottomasti tää infrapunasauna, missä on noin ihanasti selkään muotoutuvat pidikkeet. Mun mielestä tää oli paras, koska tää yhdistää normisaunan ja infrapunasaunan. Tää oli mun lempisauna, koska täällä tulee autenttinen tunnelma, kun tää lämpiää puille. Hyvien löylyjen jälkeen siirryttiin grillailupuuhiin ulos. Tuolla mökillä oli myös tosi upeat maisemat, joten tossa kyllä kelpasi nauttia saunan jälkeen hyvästä ruuasta ja seurasta. Joko sä muuten tiesit, että Harvia tarjoaa saunaratkaisuja ihan suunnittelusta lähtien? Kiitos kun katsoit! Nähdään ensi videolla!